Mitä sinulle tulee mieleen sanasta keskuspölynimuri? Jos haluat parantaa kotisi ilmanlaatua ja tehdä siivoamisesta mukavan kokemuksen, kannattaa kuunnella hetki kotimaista avainlippuasiaa. Jo 20 vuoden ajan suomalainen Putzer on kehittänyt kotien siivousta. Putzer on myös yksi alan kehittyneimpiä toimijoita koko maailmassa ja tekee tuotteita, jotka sopivat jokaiseen kotiin, haastavat teknologialtaan ja muotoilultaan muut markkinoilla olevat vaihtoehdot, ovat ekologisia ja tarpeen vaatiessa myös jälkiasennettavia. Putzer keskuspölynimuri kuuluu siis nykyaikaiseen taloon. Merkittävää on ennen muuta se, että Putzer on ainoana valmistajana maailmassa kehittänyt erityisesti pölypussillisia keskuspölynimureita, jotka tarjoavat käyttäjälleen merkittäviä etuja. Keskuspölynimurillahan on monia etuja. Ensimmäiseksi ehkä on tämä äänitaso, että keskuspölynimuri on huomattavan hiljainen, jolloin se imurointi ei rasita samalla tavalla kuin perinteisellä pölynimurilla. Putzer EVA on varsinainen tämän vuosisadan keskuspölynimuri. Se on erittäin pienikokoinen ja kompakti ja suunniteltu niin, että se mahtuu ihan tavalliseen siivouskomeroon. Sen idea on pölypussissa, eli se siivousilmavirta kulkee sen pölypussin ja imurin läpi ja johdetaan ulos talosta, ja se ilmavirta tiivistää ja tamppaa sitä pölyä niin, että siihen 8 litran pölypussiin mahtuu noin 60 litraa pölyä, joka käytännössä tarkoittaa, että pölypussi vaihdetaan uuteen noin 6–12 kuukauden välisen jaksoin. EVA on luontevin valinta tällaiseen moderniin, kompaktiin pientaloon, jossa varsinkin jos ei ole mitään isompaa teknistä tilaa, että joudutaan laittamaan se imuri sinne asuintilojen puolelle. Aino on sitten selvästi suurempiin taloihin, se on luontevimmillaan yli 200 neliöisissä taloissa. Putzer EVA on tällainen perinteinen säiliömallinen keskuspölynimuri, joka on tarkoitettu sijoitettavaksi joko tekniseen tilaan tai autotalliin, eli sitä ei me suosittele asuintilojen puolelle asennettavaksi. Putzer Easy on sitten kerros- ja rivitaloasuntoihin. Putzer tarjoaa siis kotiisi ainoa EVAa, Easyä tai Oivaa. Kaikille tuotteille luvataan 5 vuoden täysi takuu, ja vaikka käyttövuosia kertyy huomattavasti enemmänkin, Putzerilla on tuotteisiinsa kattava varaosavalikoima. Putzer tarjoaa asiakkailleen ilmaisen suunnittelupalvelun, ja jälleenmyyntiverkosto on kattava ympäri Suomen. Putzerin hankintahinta riippuen valitusta järjestelmästä on 700 ja 1000 euron välillä. Kohtuullinen kustannus puhtaasta ja terveestä sisäilmasta, vai mitä sanot?